Nyt pantiin vähän hihat heilumaan. Täällä ollaan nyt uskomatonta kyllä, niin lyhyestä varoitusajasta huolimatta, niin ollaan saatu tämmönen kiva pikku tehokas työtiimi kasaan ja ai vitsi, aurinko lämmittää ja komea pöhinä päällä. Tässä on tää puimuri, joka on lähdössä uuteen kotiin kohtapuoliin ja kaiken näköistä, mitä on löytynyt tuolta vähän niin kuin metiköstä ja siinä on vähän sekajätettä ja sitten mä bongasin nyt tämmöstä niin kuin vaijeria tuolta, rautavaijeria tuolta tän suulin nurkalta ja kaikkea muutakin roskaa, muun muassa siis tämmösen akun löysin täältä näin ja vaikka ja mitä roskia löytyy. Rami hääräilee tuolla nyt karsii noita risukoita ja sitten muut tuolla sit keräilee tosiaan noita rojui pitkin poikin ja vähän niinku tuodaan niitä vähän lähemmäs tätä tietä, että saadaan näitä sit nostettua tuohon kärrykyytiin. Täällä on kaiken näköistä nyt, mitä on löytynyt. Joo. Komiaa. Kyllä tää tästä rupee vähitellen maisema muuttumaan ja tuntuu tosi hyvältä nyt touhuta täällä. No niin, nyt ollaan 3 tuntia täällä häärätty. Talkooväki lähti jo kotiin, talonväki jäi vielä paikalle jatkamaan vähän hommia. Kyllä täällä on katsotaan tosta. Näytetään vähän, täällä on nyt 1 peräkärrysatsi jo kasattuna. Enempää ei uskalla pistää kyytiin, että riittää kärryssä kantavuus. Toi on kumminkin sen verran painavaa tavaraa osittain, että enkä ihan kunnolla osaa arvioida, että kuinka paljon siihen uskaltaa laittaa, niin mennään nyt tommosella satsilla, mutta täällä on sitten vielä lisää. Tohon on nyt kerätty tommonen läjä ja varmasti on vielä lisää. Karita tönkii tuolla vielä puskia, sieltä löytyy vielä kaikenlaista pienempää. Ja täällä oli kyllä osittain ihan hyvääkin tavaraa, semmoista mikä pitää pistää jemmaan. Täällä oli pari tämmöistä vaijeria esimerkiksi. Melkein 20, no ei oo, mitä mä sanoisin, 15 millistä, 18 millistä ehkä. 15-20 millistä vaijeria ja siinä on ihan kiinteät lenkit molemmissa päissä eikä ole mistään rispaantuneita, niin pari tommostakin löytyy tuolta puskasta. Että nuo on semmosia, mikä kannattaa kyllä ehdottomasti säilyttää, jos joskus täytyy vetää jotakin vehjettä jostakin tai nostaa jotakin jostakin, niin niistä on kyllä sitten hyötyä siihen. Sieltä. Joo, lisää löytyy vaijeria. Mä en tiedä mikä tää vaijerijuttu täällä on, että täällä on sitä niin paljon. Mä vedin tuolta tuo iso suulinkin jalasta sieltä kauheeta, semmoista paksua. Joo. Niinpä. Ja täällä löytyy esimerkiksi vanhoja paristoja. Tuolta nurkalta aikalla ja nekin on ihan hyvä saada sieltä pois. Ja tuossa on sitten sekajätettä tuo pönttö. Itse asiassa molemmat pöntöt taitaa olla sekajätettä vai? Joo. Ja täällä on sitten seka kautta ongelmajätettä. Niin. On nyt niitä paristoikin sitten. Kyllä. Seassa, että se vähän muuttaa sitä jätteen lajiin. Joo, ja täällä on sitten vielä lisää. Mä rupesin katselemaan vähän tätä tallia täältä. Että mitä täällä on semmoista niinku säilyttämisen arvosta. Täältä menee kans rautaromuun paljon, mutta sitten täällä on esimerkiksi täällä on sähkömoottorin osia sun muita ja sitten on messinkin liittimiä. Tossa oli messinkinen joku tommonen iso painava hihnapyöräkin, niin ne pitää pistää eri kasaan nuo, koska niistä saa sitten huomattavasti parempaa hintaa kuin rautaromusta. Täällä on myös vanhoja lyijyakkuja. Ne on myös ihan raha-arvosta tavaraa, varsinkin jos niitä löytyy täältä enemmänkin. Ja pitää nyt koittaa pöyhiä. Näistä mä en tiedä näistä vanhoista kaapeleista sun muista, niillä nyt ei mitään hirveästi rahallista arvoa ole. Kiilahihnoja vanhoja. Siellä on tommonen reppuruiskuki, oikein messinkinen komia, kiiltävä. Rälläkän laikkoja löytyy. Kaikenmoista. Siellä Ilmari kykkii. Täällä olisi tommonen liesi. Sähköliesi vanha. Mä en tiedä meneekö se ihan metalliromuun vai pitääkö se viedä seeriin. Mut joo.
Paljon on kaiken muista. Sitten tuossa mä sahailin myös raivaussahalla sitten vähän noita lepikoita ja pusikoita, niin täältä löytyi myös aika hieno juttu yksi. Mä aikaisemmin kuvittelin, että tässä on ihan vaan tuo kiviläjä tässä. Just niin, mistä nyt tästä näette, että on lepikkoa raivattu rajusti pois, niin ajattelin, että täällä on tämmönen kiviläjä tässä kulmassa, mutta mitä vielä? Täällä on oikein komea kiviaita. Täälläkin on muuten lisää vielä kaikenlaisia tommosia rautakökkäreitä, tuolla on noita rautaputkia, niitä on parissa eri paikkaa. Tämän saman kiviairan päällä on sitten vielä yksi rullaääs ja yksi jousiääs ja yksi metallitynnyri ja pari riukuvammaksen nokkapainoa näkyy tossa. Tuossa. Nekin taitaa painaa varmaan 50 kiloa kappale. Mutta täällä on kaikenlaista, mutta siis tää kiviaita. Tää on komia, tää on tosi leveä kiviä kaiken lisäksi, mutta sitten kun vaan saa sen siivottua, nyt se vaan just erottuu tuolta seasta, mutta siitä tulee aika lailla hieno yksityiskohta tähän pihapiiriin, kun saadaan se sieltä kaivettua oikein kunnolla näkyviin. Se jatkuu. Tuossa on itse asiassa joku isompi kivi. En tiedä, lähtiskohan se tästä sitten toi aita vai taitaa mennä itse asiassa tuolta takaa. Tässä on tämmönen pihakivi ja valtava iso pihlaja. Mut pikkuhiljaa alkaa pihapiirikin täältä muodostumaan. Sain tuohon raivaussahaan hyvän vinkin, että katsotaan tämmöiseen hommaan, niin hommata tommonen V-klingani raivaussahan terä, eli ei ole perinteinen raivurin terä, vaan siinä on tommoset kolot. Niin se on hyvä justiin tämmöiseen, kun on tuommoista pienempää risukkoa paljon, mutta sillä menee sitten taas tuommoista lepäkki 10 senttiä vahvat niin ihan heittämällä poikki vielä. Että tosi monipuolinen terä ja iso suositus, jos vaan on tämmöistä vastaavaa hommaa jollakin, niin kannattaa pistää semmonen testiin. Täällä vähän niinku olisi jotain semmosia tiedätkö, semmosia pylväitä. Okei. En ole varma, mutta se näyttää. Tai siis nää on jotain perustuksia tarkoitettuja kiviä, mutta kun näyttää, että tää on ihan niinku silleen tarkoituksella niinku tehty tämmösen mallisen. Niin, se on ihan kiveä. On. En mä tiedä, onko se niinku siis, mutta se on niin särmä. Niin. Ja täällä on toinen. Ja tää näyttää musta tämmöiset graniitit, mitä just niinku paljon on käytetty. Juu. Onkohan se semmonen? En tiedä mitä mahtaa olla. Joo. No ainakaan sitä ei käsivoimin varmaan saa sieltä yhtään mihinkään. Ei varmaan. Oho, tämmönen Noniin. joku varosilmari. Lisää löytyy rautaromua, kun vähän kuorii maata pois, niin Juu. sieltä löytyy taas joku vanne. Siis Ja uskomaton vaijeripätkä. oikeesti, että millä täältä voi niinku vaan nousta niinku, vaikka kuin isoja kappaleita kaikkea, vaikka niinku päälle päin ei heti näy mitään. Mitä tuossakin? Sielläkin on joku Joo, joku ämpäri kanssa, maalipurki kanssa. täällä on niin jumissa tuolla. Mä ettei lennä perseelle sitten, kun se repeää siihen. Tässä on Äiti homma laskee kohta. täytyy vähän rikkoa jotain juuria. Se on niin. No siinä taas joku, eikö se oli joku juuri, ei oli. Mä katsoin, että sinne joku rauta. Joo, se näyttää vähän raudalta, mutta täällä on joku. Jaha. Sekin on juuri. Joo, tommonen löytyi. Maalipurkin kanssa. Mahtakohan tänne enää? Täälläkin oli niitä rautaputkia, kun äsken löytyi vielä pikku jemma, mutta täällä taitaa nyt olla aika lailla Täällä on joku vielä. Oho, siistiä. kato. Vähän kun kääntää, niin sit löytyy. Siinä on kato auran tommonen hammasterä. Pikkasen rajoilla. Siitä saa kuule vielä Varoilmari. siitä saa johonkin perälevyyn kuule vielä tommosen hyvän terälevy. Joo.
Mitä roskaa? Tähän ne vanteet oikein. Joo, en tiedä sanoa. Näin paljon vanteita. Käys viemässä tää tonne kasa. Varo. Tuossa kato metalli päällä. Noin. Tiedä mitä on. Laita sinne vaikka sin kärryy. Sen voi vielä sin laittaa. Täällä näkyy joku johdonpätkä. Taasin saada nyt tätä siivoushommaa tehtyä. Nyt kun on vielä pitkät valoisat illat. Niinpä. Kohta ei enää tehdäkään iltasella mitään täällä ulkona, kun on niin pimeätä. Ja lumista. Et siihen täytyy varautua, että nämä ulkotyöt täytyy saada, kun meilläkään ei niin ole kun oikeasti nämä illat semmosia, kun voidaan tehdä, kun molempia täytyy kuitenkin työssäkin tehdä. Joo, se on sitten kun rakennuksia ruvetaan rakentamaan tuonne sisälle, niin siinä saadaan kyllä valot ja kaikki. Että... Olisi joku puukahvan. Otas vain. No, maalisudin kahva. Joku semmonen se on. Joo. Juu. Mennään. Yksi juttu meidän täytyisi vielä tehdä. No niin. Käydä, käydä murtautua siinä kellariin. Niin se homma. Ja sitten tohon. Se onkin sit mielekästä. Ei meidän sinne tarvitse murtautua, mutta siinä kellariin meidän tarvitsee murtautua. Mulla on akkurellikka mukana. Niin, mutta eikö se yksi avain, se upload-avain kuulu siihen? Eikö se mahtanut sanoa, että Ei, kun löytyy? sehän... Ai niin, niin kuin jälkeenpäin vai? Niin. Eikö se Jouni mahtanut semmoista sanoa? Ainakin kokeillaan sitä avain. Mikä No koitetaan. Otetaan rälläkkä mukaan ja avain, niin Niin, koitetaan ensin. mennäänkö väkivallalla vai lempeästi sisälle? Koitetaan ensin rälläkällä, niin saat sen lukon sitten, niin voit sovitella siihen, että olisiko se sopinut siihen. Hyvä. On täällä vielä jotain? Mä ajattelin, että mun on pakko vielä tulla katsomaan tänne. Joo. Et mä saan mielen rauhako. Kyllä kun tätä vähän tätä pintaa tästä vielä kuorisi, niin kuinka paljon täältä löytyisi vielä kaikkea. Joo, viekö sä Ilmari niitä siitä? Joita tulee vielä, mikä tämä on? Kanne tiivistä näkyy oleva. Jostain moottorista. Ja Isän roskaa. nyt rupeaa vissiin olemaan vähän. Täältä vielä kolikoitakin. No mä luulen, että rahaa täältä ei varmaan kyllä löydy, mutta kaikkea tällaista autokrääsää kyllä ja koneiden osia. Joo, ja sitten noita vaijereita, mä en tiedä mikä juttu. Ja pyörään renkaita. Täällä on jotain vanhaa kumia vissiin vai? Joo, tämmöistä pyörään kumia. Täällä on hei näkyy kiveä. Tuossa menee tommonen kolo noin. Siinä on niinku kaksi näitä. Siinä oli vaijeripätkä se äsken, älä jätä sitä sinne. Missä? Äsken kun heitit se... Tänne vai? Ei, kun siinä jalkojen välissä on siellä vaijeripätkä. Siinä maassa. Mitä? Siinä on vaijeripätkä. Missä? Ai tossa? Siinä. Ne, joo. Semmonen löytyi. Mut juu, tässä on ihan kyllä. Taas tommonen kivi ja... Hetkonen. Interesting. Joo, en tiedä Onkohan mitä. nää ollut johonkin naveta? No on voinut olla just jonkun rakennuksen kivialasta ja ne on sitten... Joko tässä on ollut joku rakennus tai sitten ne on dumpattu tuo siihen sitten noin apulantasäkki. Isän roskaa. Yes. No, mutta kohta mennään katsomaan mitä se kellarista löytyy. No niin, nyt me lähdetään murtautumaan tonne maakellariin. Se onkin nyt sit ainoa paikka täällä, mitä me ei ole vielä nähty. Mä löysin tuolta pöydältä tämmösen avaimen, mutta tää ilmeisesti onkin nyt tuohon portin ketjuun. Et se tuskinpa on tähän, joten meillä on nyt sitten täällä vähän voimakkaammatkin työkalut mukana. Ilmarin täytyy sit pysyä vähän kauempana siitä, kun sieltä voi tulla kipinöitä, niin... Ei, kun se on täällä. Niin, täällä on yhden näkyy. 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 Täällä on yhden nä
Kuulitko? Haluatko sä koittaa miestä? Joo. Vai koitanko mä, jos sulla loppuu kädet? No, pidäks sä sitä, niin kokeillaan. Tää näyttää kyllä vähän sellaiselta, että voisi mahtaa tehdä tämmönen vain aika. Ja joten tämmönen puolikuumallinen. Niinku, eikö? Eikö? Mä en oikein usko, että tää tähän on. Ei. Joo, niin mä muistelin, että se oli siihen porttiin. Joo, en mä viitti alkaa vääntelee, kun tää ei niinku ole jotenkin edes tän mallinen, vaikka se nyt on Niin, sisällä mahtukin. Ei. No niin, otas tota. Ehkä me kokeillaan nyt tätä sun. Sieltä voi vähän lentää kipinää. Sitten täytyy valvoa kyllä huolellisesti, ettei jäänyt mitään kipinää kytemään. Ja hei Ilmari, nyt ei saa sitä, ei, sä et saa mennä ensimmäisen siinä sisälle. Niin, mä tiedän, tuossa on tommonen kolo. Rami menee ihan ekana sinne. Niin siellä voi ampiaisepesiä. Täällä on 2 traktorirengasta. Just. Siinä on niin joku, onko se ollut vähän niin kuin suojana siinä? Oho. Melkoinen pudotus. No Joo, mä en ois mennyt ensimmäinen. Ajattele kuule, kun olisit astunut tuohon ja tipahtanut tonne. Yes. Herranen aika. Herran. Sieltä on niinku katto tullut alas. Onko se onko jotain rosahtanut oikeesti vai ei? Kuin se näyttää tommoselta? On siellä jotakin tapahtunut kyllä. Kyllä siellä on kaikki rakenteet jotenkin rojahtanut, mitä siellä on ollut. Joo. Just. Joo, ei oo sähkömiehellä. Onko sul kännykän valoa laittaa tonne vähän? No ainakin tää on tosiaan... Murtaudutuu taksitehtaaseen. Joo, se on Se on mädäntynyt ihan. Niin, ei Onhan tossa ihme. tikkaat sinne. Niin no. On sentään tikkaa. On sentään niinku tikkaa. Vähän on huono Älä valo. Silmari revi nyt sieltä mitään. Pörjäinen. Joo, eipä siellä mitään erikoista kyllä ole. Kauheasti lahonnutta puutavaraa. Melko siivotussakin sit. Onkohan kestävä tää valu on? Mä kattelin, kun tääkään ei ole edes 10 senttiä vahva. Ja... Joo, tänne ei Ilmari saa tulla sitten ollenkaan. Onko selvä? On. Sen kohdan takia tää on lukkoon lyötykin, että tää ei välttämättä ole kovin turvallinen paikka. Niin. Paljon mahdollista. Miköhän toi on edes laitettu tolleen, että se muks tipahtas sinne. Niin. Ui! Ja turvallisempi se on jättänyt olla jo auki, että sen ainakin huomaa, että siinä No on, niin, niinpä. siinä on reikä. Kolo. Minkä takia se ylipäänsä on niinku haluttu tolle peittää tää lattia? En tiedä. Se on hyvä selitys kaikille. Ehkä se on ansa. Ehkä se on En ansa. tiedä sanoa. En mä tiedä, onko täällä mitään muutakaan sit mitään säilytettävää. Tuolla on yksi akku. Täytyy siivot sieltä pois. Ja... Saunavihta. Siellä on joku Mikähän pöytä. Tuo on tuo härveli. Siinä on joku mittarikin tuolla, painemittari tuolla päässä. Niin, toi missä lukee eho. Eho säiliö ja tommonen. Mennään pois. Kato mikä ampiaispesä tuo. Oho! Oho! Jostas sentään. Herrekyt, se Tuolla on ihan iso. tuolla harjan rajas. On se on kyllä valtava. Onhan iso. se ihan vielä muuten. Ei varmaan näe kaveraa, mutta täällä se saattaa on olla ihan jopa ihan super toiminnassakin. iso. Eiköhän pistetä, kuulkaa ovi kiinni. Joo, näin teemme. Lähdetään pois. Lähdetään pois täältä. Tulipa sekin nyt sit tutkittua. Eipä tarvi meidän nyt hetkeen sinne mennä. Mä luulen, että on ehkä viisaampaa uusia tohon joku toinen Käyty siellä mun tulevassa toinen peississä lukko. vielä. Meillä on käyty siellä peississä vielä. Joo, mä luulen, että me jätämme sen sitten seuraavaan päivään. Kello alkaa olla jo aika paljon ja meidän täytyisi päästä tästä sitten jo vähän niin kuin ilta-askareisiin.
Ilmarille siis jää vielä vähän jännitettävää. Mutta tämmönen päivä tällä kertaa sitten ja tosi paljon saatiin aikaista nyt ihan tämmöisessä lyhyessäkin ajassa, kun oli noita apuvoimia meillä mukana. Jes, tästä on hyvä jatkaa. Morjes!